kansainvälisiin puhtausalan FinClean-messuihin tutustui yli 8300 messuvierasta. Teemana Pohjoismaiden merkittävimmässä alan tapahtumassa oli huomisen haasteet ja ratkaisut. Ainahan täällä uutta löytyy. Täällä saa tutustua kaikkiin erilaisiin koneisiin. Ja siinä saa sitten vähän silleen puolueettoman mielipiteen. Et siinä saa niin kuin muodostaa mielipiteitä monista eri laitteista. Et jos sä kutsut jonkun esittelemään sun työpaikalle konetta, niin se jää ehkä hieman yksipuoliseksi. Juuri tulin takaisin alalle, niin tuun tietenkin katsoon kaikki uutuudet koneista ja siivousmenetelmiä ja mitä on kehittynyt. Tämä on ihan semmoinen mukava ja saa niin kuin tosiaan kaikilta eri valmistajilta ja toimittajilta näitä tuotteita nähdä, että saa niin kuin vähän laajemman skaalan tähän omaan työhön. Näytteille asettajia oli liki 150. Täällä on päättäjät liikkeellä ja 3 päivää aikaa, niin tämä on äärettömän mukava kontaktoida ihmisiä. Kiltohan on tuosta Lempäälästä kotoisin ja sillä tavalla tämä on meille äärettömän otollinen paikka olla mukana. Mehän ollaan siivouspuolella lihanselkeä markkinajohtaja ja sitä halutaan vahvistaa tietysti. Ja nyt oli tärkeää meidän uusi henkilöhygienia-annoston laitteen tämmöinen ensi esiintyminen täällä. Et siitä odotetaan seuraava iso juttu meille. Täällä paljon käy asiakkaita ja tulee läpileikkaus kunta, kaupunki, teollisuuspuoli, terveydenhuoltoihmiset liikkeellä todella hyvin. Et kyllä 3 päivää ollaan tässä aamusta iltaan terveellä. Me tuodaan suojaimia maahan ja täällä on hyvin paljon meidän yhteistyökumppaneita ja he pystyvät kuitenkin rajallisesti keskittymään näihin tuotteisiin. Me voidaan antaa tämmöistä vähän spesiaalitietoa sitten näistä tuotteista ja tehdä oikeita ratkaisuehdotuksia heille. Meillä on kokemuksia, me ollaan ennenkin oltu täällä, että tämä on erittäin hyvä. Täältä kohdataan sekä päättäjiä että sitten 2 seuraavaa päivää niin oikein käyttäjiä ja sieltä tulee ihan reipasta palautetta ja hyvää tietoa. Täällä pystytään näyttämään, miten Rainbowlaki esimerkiksi kaikenlaiset matot voidaan pestä tällä ja huonekaluja ja pintoja. Ja sisäilman laatu on tänä päivänä se. Monelle se on tämmöinen terveysongelma monessakin laitoksissa tai kotonakin. Siellä pölypunkit litistyy hapenpuutteeseen. Messuyleisö valitsi uutuustuote- ja palvelukilpailussa Välineet-sarjan suosikiksi Viledan Duo lasi- ja kalustemopin. Mielenkiintoinen uutuus, täytyy sanoa. Välinesarjan voitti Viledan Spilex imeytyspyyhe. Konesarjan kunnian vei Kärsserin yhdistelmäkone. Paras palvelu ja innovaatio oli Smart Washroom, eli älyvessa Lindströmiltä ja Posterilta. Aineet-sarjan suosikiksi nousi Osokliinin Lotus Pro Otsonivesi. Palvelu- ja innovaatiot-sarjan kunnian sai laadunarvioinnin Atop Flow-ohjelma. Voittajaksi on tosiaan valittu niin Heli Riihiaho. Puhtausalan ammattilainen 2014 kilpailun voitti Heli Riihiaho Kajaanista, Mamseli-liikelaitoksesta. Onnittelut Helille! Seuraavat puhtausalan messut pidetään myös Tampereella vuonna 2017. FinClean-messujen toimiksiantaja on SSTL Puhtausala ry.